Kevät on tullut ja se tarkoittaa, että kattojen kausihuollot alkaa. Mennään katsomaan, mitä tällaisen kausihuolto oikein kuuluu. Päiväkodin katolla tosiaan kausihuoltoon meillä kuuluisi tämän katon peseminen, eli levitettiin tommonen katonpesuaine tuohon kermin pintaan, mikä sitten tappaa siitä se sammale ja jäkälän pois, mitä ei viittää enää mekaanisesti poistaa. Sen lisäksi katsottiin noin läpiviennit läpi. Täällä me oltu aikaisemminkin ja ollaan kitattu ne, mutta käytiin sieltä tsekkaamassa, että kaikki oli kunnossa ja lisättiin muutama semmoiseen paikkaan, missä huomattiin vähän halkeammin, niin uudet kitit. Sen lisäksi puhdistettiin sadevesikourut ja tsekattiin ylipäätään, että ne oli kaikki puhtaana. Tässä kohteessa ei ollutkaan mitään kattokaivoja. Sitten me siirryttiin tähän läheiselle koululle ja täällä olikin kattokaivot. Muutamat olikin aika tukossa, niin ne tyhjennettiin ja sama juttu muuten, tsekattiin läpiviennit, niiden kittaukset, kaikki oli ok. Perushommaa kautaan tuommoisten alipainetulettimen sisään, että siellä näyttää kaikki hyvältä ja muutenkin yleisilme on siisti. Puhdistetaan kaikki irtoroska katolta pois ja neulaset sun muut, niin katto pysyy hyvänä. Ja kuten huomattiin, niin vaikka täälläkin kohteessa oli käyty syksyllä viimeksi tekemässä huolto, niin taas oli kattokaivot tukossa. Sen takia ei voidakaan liikaa painottaa, miten tärkeää tämmönen aktiivinen huolto on. Muista huoltaa kattosi!